Täällä Tampereen yliopistossa työskentelee tosi paljon muitakin ihmisiä kuin vaan professoreita ja tutkijoita. Ja me ollaan nyt täällä Pinni V-rakennuksessa selvittämässä, että mitäs kuuluu yliopistopastorin työhön. Hei, yliopistopastori Risto Korhonen, kerro mitä sun työnkuvaan kuuluu? Mä olen seurakuntien yliopistopastorina ja mä palvelen täällä yliopiston opiskelijoita, joita on 1000 määrin, ja sitten toinen tärkeä osa mun työtä on palvella henkilöstöä, ihan siivoista, vahtimestareista, professoreihin ja rehtoriin asti. Joo. Minkä tyyppisissä asioissa opiskelijat ja muut sua lähestyy? Itsenäistymiseen, sydänsuruihin liittyen, sitten opiskelun motivaatioon, sitten tulevaisuuden suunnitelmiin, että mitä sitten kun on maisterin paperi kädessä, mikä sitten seuraa. Ja kyllä enenevässä määrin on ihan myös tällaisia hengellisiä, voisiko sanoa katsomuksellisia teemoja näissä keskusteluissa. Joo. Mikä sun työssä on parasta? Joka päivä on erilainen. Tämä on siis tosiaan kiinnostavaa ja motivoivaa, että ei tosiaan tarvitse toistaa itseään jatkuvasti, vaan jokainen päivä on uusi. Entäs mitä on sellaisia haasteita? Varmaan suuri haaste on se, että vaikka parhaani teen, niin opiskelijoita on niin paljon, että mielelläni soisin, että meitä päätoimisia yliopistopastoreita olisi enemmänkin, esimerkiksi Tampereen yliopiston kokoisessa paikassa. Mutta toivottavasti pystyn omalta pieneltä osaltani niin sitten heitä, jotka mun luokse tulee, niin palvelemaan. Joo. Tähän loppuun vielä, niin voisitko laulaa vähän pätkän sun suosikkivirrestä? Jaha, mikähän se voisi olla? Jumalan kämmenellä ei pelkää lintunen, Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tilaa riittää, kaikille paikkoja on, Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton.